hallituksen kaavailema 3 tai 6 kuukauden takaraja, jonka kuluessa työttömäksi joutuneen maahanmuuttajan pitäisi löytää uusi työ, on nostattanut ankaraa arvostelua. Mistä tässä on oikein kyse? Verkkouutisten asiakysymys videohaastattelussa työministeri Arto Satonen. Työministeri Arto Satonen, kritiikki tätä hallituksen lakihanketta kohtaan elinkeinoelämän suunnalta jatkuu, vaikka hallitus tätä lievensikin 6 kuukauteen aikarajaa erityisasiantuntijoiden ja startup-yrittäjien kohdalla. Onko tämä yllättänyt? No ehkä siinä mielessä kyllä, koska aika paljon silloin puhuttiin, että nähtiin tärkeänä, että tätä aika pidettiin 3 kuukaudesta 6 kuukauteen ja se 6 kuukautta on jo varsin pitkä aika, että siinä jo kyllä hyvin moni pystyy tämän työpaikan hakemaan ja itse asiassa on tähän asti pystynyt myös tässä 3 kuukaudessa, koska vain on havaittu, että aiemmin ainakin vain pientä joukkoa on tämä aikaraja koskisi, jos tämä aikaraja olisi ollut aiemmin voimassa. Olet antanut ymmärtää, että tämä lakihanke tuo myös myönteisiä asioita tänne tuleville ulkomaalaisille työntekijöille. Kerro niistä. Joo, hyvinkin paljon myönteistä, koska siinä on nimenomaan tämä, että tämä työnteko-oikeus laajenee. Eli kun tähän asti sillä työluvalla on voinut ottaa työpaikan vain saman toimialan toiselta työnantajalta, niin nyt on mahdollista ottaa sen esimerkiksi 3 kuukauden tai 6 kuukauden aikana miltä tahansa toimialta, jossa on työvoimapula. Eli se on niin kuin huomattava parannus silloin tämän työnhakijan näkökulmasta, että hän on paljon laajemmat työmarkkinat käytettävissä, kun hän hakee sitä uutta työpaikkaa. Onko tämä jäänyt julkisuudessa jotenkin katveeseen tämä? No, Varsin vähäisesti siitä on ollut juttua. Toki lausunnonantajat näkivät tämän muutoksen positiivisena, mutta aika vähän se on ollut esillä. Minkälainen alanvaihto esimerkiksi voisi tulla kyseeseen? No, olen käyttänyt esimerkiksi tällaista esimerkkiä, että jos vaikka on töissä Uudenkaupungin autotehtaalla ja siellä kun jatkuvasti työvoiman määrä vaihtelee, niin sitten jos sieltä joudutaan vähentämään työvoimaa ja jos vaikka Raumalla HK Broileritehtaan tarvitaan työvoimaa, niin voi siirtyä sinne. No miten tämä suhteutuu verrokkimaihin, Pohjoismaihin? Tämä on hyvin linjassa pohjoismaisen käytännön kanssa, eli Pohjoismaissa tämä aika on tällä hetkellä Ruotsissa 3 kuukautta, Tanskassa ja Norjassa 6 kuukautta, eli tämä on täysin linjassa niiden kanssa. Lisäksi tässä on taustalla myös EU-direktiivi, joka on 2 vuoden sisään laitettava voimaan, joka lähtee siis siitä, että aika on 3 kuukautta niille, jotka on ollut alle 2 vuotta maassa ja sitten niille 6 kuukautta, jotka on yli 2 vuotta. Ja lisäksi me on tehty tämä kansallinen ratkaisu tähän, että näiden erityisasiantuntijoiden osalta se on 6 kuukautta myös niille, jotka ei ole 2 vuotta ollut maassa. No, elinkeinoelämä puhuu tästä mielikuvasta. He on huolissaan siitä, että tämä antaa kielteisen viestin Suomesta tänne mahdollisesti tuleville asiantuntijoille. Ja esimerkiksi Suomen Yrittäjät toteaa lausunnossaan, että tämä on omiaan antamaan sellaisen viestin, ettei ulkomaalainen työntekijä tai hänen oleskeluaan pidetä myönteisenä. Mitä vastaat tähän? No, tämä on ehkä saanut paljonkin asiansa suuremman huomion, koska ei esimerkiksi näissä muissa Pohjoismaissa, juuri tulin itse Norjasta, niin ymmärtääkseni tämän tyyppistä keskustelua käydä, vaikka siellä on samat pelisäännöt. Ylipäätään meille tulee koko ajan työperäisiä maahanmuuttajia tälläkin hetkellä varsin hyvin. Ja kun meillä toivottavasti jatkossa on vieläkin enemmän työpaikkoja avoinna, niin sitä enemmän me sitten voidaan rekrytoida niihin väkeä myös ulkomailta, jos kotimaasta ei löydy. No mitä haittaa näkisit siinä, että jos tätä aikarajaa vielä pidennettäisiin siitä 6 kuukaudesta, niin kuin elinkeinoelämä esittää? No, ne on ajateltu, että tämä 6 kuukautta kyllä on jo niin pitkä aika, että siinä sitten jos se uusi työpaikka kyllä lähes kaikille löytyy niille, jotka haluavat sitä ylipäätään Suomesta etsiä, eli näen kyllä, että se on jo ihan riittävä aika. No, tämä esitys on nyt ollut lausuntokierroksella. Onko mahdollista, että tähän vielä tulee muutosta? No, en usko, koska kyllä tämä asia on ihan selkeästi nyt linjattu ja muidenkin pohjoismainen kokemukset kertovat siitä, että tässä saadaan kyllä ihan toimiva järjestelmä. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.